Semmoset löysäoloset. Pitääks jossain vaiheessa olla jonkunlaista näkösuojaa? Ainoastaan silleen, että sitä lankkua edes joku pitäisi. Tai onko ne muovia nykyään? Mä aloitan ihan summan mutiikalla sitä pigmenttiä pellavaa livennessä. Ai joo. Vähän ehkä sopii vesi. Mä otan eka tästä päästä. Ihana. Mä oon edes häiritsee tuo. Oulu. Sä oot luvannut, että sä et vittuile. Ei kun, ei mä vittuile.